Kapelan Pia-Marika täällä, moikka! Mä toimin Into Seinäjoessa asiantuntijana, oon mukana muutamissa kehityshankkeissa. Mä autan yrityksiä täällä Into Seinäjoen tiimin kanssa, erityisesti yritysten digitalisaation parissa. Autan löytämään juuri sen yrityksen seuraavia digiaskelia yhdessä mun kollegoiden kanssa. Mä oon erityisen hyvä löytämään hyviä yrityskeissi-esimerkkejä inspiraatioksi heidän alueen yrityksille. Yksi uusimmista löydöistä on Starbucksin tämmönen tekoälyyn ja dataan perustuva perinteisen toimialan kehittämisprojekti. Mua innostaa sellainen yritysten halu astua uusia askelia sinne digin pariin, hyödyntää uusia älykkäitä teknologioita niiden kasvun mahdollistamiseksi.